Puhuu Outi Virkkula, olen tämän infotilaisuuden kokoon kutsujana, mutta myös paikalla tutkintovastaavan ominaisuudessa. Langolla on myös kaksi meidän tämänhetkistä YAMK-opiskelijaa, Suvi ja Matias, jotka hetken päästä voisivat muutamalla sanalla itsensä esitellä. Sen verran kuitenkin toteaisin tähän tallenteelle tämän tunnin kestoisen infon agendasta. Eli tarkoitus on olla hyvinkin vapaamuotoista keskustelua lähinnä niistä kysymyksistä ja aiheista, jotka teitä itseänne tällä hetkellä askarruttaa ja kiinnostaa. Käymme myös vilkaisemassa noita meidän OAMKin julkisia sivuja, jotta itse kullekin selviää, että mistä näistä tutkinnoista saa sitten paremmin tietoa tämän infotilaisuuden jälkeen. Mutta tosiaan paikalla on molemmista tutkinto-ohjelmista opiskelijat, Matias ja Suvi. Kertoisitteko lyhyesti, että miksi te opiskelette tällä hetkellä sitä, mitä opiskelette, ja mistä te oikeastaan, miltä paikkakunnalta näitä opintoja viette eteenpäin? Olisi toki siis kiva saada myös kamera päälle, jos vaan teillä on semmoinen käytössä, niin olisi mukava nähdä teidän kasvot. Poistan tämän jaon nyt päältä. Haluaisiko Suvi vaikka aloittaa? Voin vaikka aloittaa, vaikka tämä kärkäs nyt on aina ikuinen vitsi. Että, mutta tervehdys kaikille ja Suvi Kärkäs ja maaseudun kehittämistä agrologiksi ja näin. Ja tuossa mietin, että mistä mahdollisesti sain tiedon näistä opinnoista, niin se taisi olla Facebook tai vastaava. Tämä ei ollut niin suunniteltu juttu, tämä oli tämmöinen kohtalo-ohjas, mutta näihin opintoihin niin oli suunnitteilla jatko-opinnot, on restonomi Laurea-ammattikorkeakoulusta ja siellä hanketyötä tehnyt 2017 syksystä lähtien ja lähiruoka-aiheisia muun muassa ja tämmöistä hiilineutraali- ja tämän tyyppisiä hankkeita projektityöntekijänä ja ajattelin, että jotain tähän pitää saada nyt lisää ja jatkoksi, että mikä se olisi se YAMK, ja sitä ei niin kuin etsimällä en löytänyt, mutta sattuman kaupalla osu silmään sitten, että jaha, teillä on tämmöinen tarjolla siellä OAMKissa, ja ajattelin, että no niin, että jos tämä nyt ei ollut se kohtalo, niin ei mikään sitten, että kun itsellä on myös semmoista pientuottajataustaa tuolta Ranskan Pyreneitä 10 vuoden ajalta, ja sitten on ravintola-alaa ja asiakaspalvelutehtäviä ja kaiken näköistä kaupan alaa, ja huonekaluverhoilija ja ties vaikka minkälaista käsityöläisyyttä ja muuta, mutta tämä oli niin kun tilauksesta sillä tavalla myöskin, että itsellä ei ollut sitten Suomesta varsinaisesti sitä maaseudun maalla asunut kyllä lapsuuden ja näin, mutta ei ole semmoista tuottajataustaa täältä. Ja sitten kun tulin 2015 Suomeen takaisin ja oli 10 vuotta ollut poissa ja restonomiopintoja, hankejuttuja ja tämän tyyppistä, niin ei ollut se konkretia sit itsellä enää päivitettyä. Tämä on nyt antanut ne hankkeet, mitä tein Laureassa ja teen edelleen, mutta myös tämä niin antaa semmoisen superhyvän lisän siihen, että mitä se on se nykypäivän maaseutu tämmöisessä, mikä se kehys on ja miten ne hankkeet siellä oikeasti toteutuvat esimerkiksi. Ja semmoinen, itsellä nyt on oma pieni maapaikka niin kuin mökkipaikkana, mutta kasvimainen ja tämmöisiä, että en siis sillä tavalla ole maaseudulta pois, vaikka siis Helsingissä asunkin tällä hetkellä. Mutta semmoinen seuraava, tämä oli hyvinkin konkreettinen seuraava askel siihen, että mitä steppejä on ottanut ja se on niin kuin tässä lisää konkretisoinut, sanoisinko. Ja nyt tuli semmoinen fiilis, olikohan mulla mutella vielä, että onkohan mä puhunut? Et ole ollut mutella, olet hyvin puhunut ja hyvin kuvannut omaa polkuasi. Jos passaa, niin voidaan panna molemmat hetkeksi mutelle ja antaa Matiakselle puheenvuoron, mutta jätän mielelläsi kasvot näkyviin, jos käy niin, että jo tämän jälkeen jollakulla herään teille kummalle, jommalle kummalle jotakin kysyttävää, niin
kiva vastata sit sitä kautta. Mutta Matias, kuka sinä olitkaan ja miksi sinä olet opiskelemassa meillä? Ja mitä sinä opiskelet? Joo, yes. Mä kerron lyhyesti, että minun omista taustasta vähän, että tosiaan Matias Muurikainen nimi, mä oon 28V, mä oon Jyväskylässä tällä hetkellä. Mulla on muuttolaatikoita hirveä kasatossa takana, on muuttamassa tällä hetkellä, pahoittelut siitä, mutta niin, tuo aikanaan tuohon ylempään ammattikorkeakoulututkintoon, niin mulle lähti ihan lyhyesti taustana silleen, että valmistuin agrologiksi 2017 vuoden alussa, ja niin hyppäsin siitä suoraan työelämään, ja huomasin aika äkkiä, että työelämä on aika kehittyvää, ja semmoista niin kuin joutuu aika lailla niin sanotusti olemaan siinä ajahermolla ihan jatkuvasti, ja mä ajattelin, että niin kun tässä pyöritään ajahermolla jatkuvasti, niin tätä omaa osaamista täytyy kyllä alkaa kehittämään ja pitämään niin kuin yllä, ja sitten niin muutaman vuoden työelämässä, kun oli ollut, niin mä ajattelin, että vielä jää vähän sellainen pieni kutina tuohon opiskeluun, että olisi kiva, että olisiko se sitten niin jatkaa johonkin päin ja aloin sitten googlettelemaan, että mikä olisi semmoinen, niin mikä niinku kiinnostaisi ja mikä niinku tukisi sitä omaa osaamista. Mä tosiaan, kun mä agrologi taustalta, niin en ole millään lailla silleen, niinku, tai olen sielultani maaseudun ihminen kyllä niinku henkeä ja vereä, mutta niin olen kaupan alalla nyt työskennellyt ja siellä niinku tai niinku tämmöisissä niinku spesialistitehtävissä, niin mä koen, että se niinku tämmöinen niin kuin itsensä kehittäminen on niin kuin hyvin lähellä sydäntä ja täytyy niin kuin jatkuvasti pitää sitä yllä, niin mä koen sitä niin kuin tosi vaikeaksi, että mikä on semmoinen oikea opintopolku ja mistä mä niin kuin lähtisin sitä niin kuin, tätä omaa osaamista niin kuin kehittämään ja hyvin äkkiä sitten törmäsin, että hei, että Oulun ammattikorkeakoulussa onkin tämmöinen. Ehkä siis mä luin pitkään ja jankkasin ja katsoin, että hetkinen, että olisiko tämä mulle semmoinen ja sitten mä ajattelin, että hei, no kokeillaan, että niin se vaikutti niinku just niinku naulan kantaa ja sitä se tähän asti on kyllä ollutkin että niin on ollut kyllä tosi tyytyväinen niinku ainakin tähän asti mitä nyt on ollut että niin koko hakuprosessi ja kaikki oli niinku hyvin simppeliä ja mulla ei ollut niinku mitään niinku ongelmia oikeastaan missään vaiheessa ja hyvin selkeästi kaikki on edennyt niinku tähän asti että niin semmoinen lyhyt esittäytyminen ja tausta tähän näin, millä jos jollain jotakin, niin kerron kyllä, että niin kuin, mitä kautta tälle etäaikana, kun tosiaan vaikka Ouluun ei mikään ihan mahdoton matka tästä Jyväskylästä olekaan, niin kaikki on onnistunut kyllä niin kuin vallan mainiosti. Kiitos Matias ja kiva, kun te olette Suvin kanssa päässyt langoille ja ennen kuin ehkä annan Kyöstille, Jaanalle tai Katille jotain kysyttävää tai kommentoitavaa, mitä heillä varmaan on jotain mielessä, niin toteaisin ja vetäisin yhteen sillä lailla Suvin ja Matiaksen puheenvuorot, ne on siinä mielessä kauhean tyypillisiä. Oulun ammattikorkeakoulussa luonnonvara-alaa ylemmän tutkintoa opiskelevista, että he molemmat asuvat ja elävät ja toimivat ihan jossain muualla kuin Oulussa, eli meillä on ihan valtakunnallisesti opiskelijoita. Utsjoki, Hanko, niitä paikkakuntia ei välttämättä ole ihan kartalla vielä tavoitettu näillä tutkinnoilla, mutta tosi laajasti eri puolilta Suomea meillä opiskellaan näitä tutkintoja, ja se johtuu ehkä eniten siitä, että nämä kaikki opinnot on verkko-opintoja, eli voi täysin etänä tehdä sen oman tutkintonsa. Ja nyt meillä on tosiaan tarjolla 2 tutkinto-ohjelmaa, eli Suvi edustaa maaseudun kehittämisen tutkinto-ohjelmaa, ja Matiaksella on tämä palveluliiketoiminnan kehittämisen tutkinto-ohjelma. Ja sitten vielä kolmantena huomiona, että tuossa Suvi totesi, että hän ei ole agrologitaustainen, niin myös se on semmoinen, mikä yhdistää luonnonvara-alan ylemmän opiskelijoita, että he ovat hyvin eri taustoilla varustettuja, meille voi hakea muullakin kuin agrologitaustalla, ja yhteistä näille meidän tosi hienoille YAMK-opiskelijoille on se, että he toimivat ja elävät ja tekevät työtä maaseudun kehittämiseksi maaseutualalla. Mutta nyt olisi puheenvuoro, ennen kuin mennään tuonne nettiin katsomaan, mistä näistä tutkinnoista löytyy lisää tietoa, niin meidän yleisöllä. Olisiko Kyöstillä, Katilla tai Jaanalla jotain kysyttävää? Niin,
varmaan kuuluu ja vähän näkyykin. Täällä on tosiaan tämmöinen vanha ja väsynyt naama. Mä oon tosiaan 2005 vuoden lopulla agrologi valmistui Oulusta ja tuota, niin, siinä on sitten tosiaan tässä nyt tosiaan 250 vuotta vanhaa sukutillaa tässä nyt luotsailu menemään siitä asti ja tuota, niin, on aika monessa luottamus ynnä muissa tehtävissä mukana ja nyt on sitten silleen niitä silmällä pitäen, niin, tuota, niin tuntuu, että pitää sitä omaa osaamista jonkun verran saada vielä kehitettyä, että on tässä viime vuoden aikana noita hallinnon puolen näitä niin kuin Oulun kauppakamarin näitä HHJ-tutkinnoja näitä on siinä tehnyt, että se on niin kuin semmoinen pikkusen tuo opiskelukärpäinen taas puraasi tässä, niin arveli, että ennen kuin se menee ohi, niin pitäisi jotakin niin kuin, niin kokeilla, mutta tuota, ihan semmoista kysymystä ehkä näille tuota, kiitos tosiaan tuota, niin näistä tuota, esityksistä tässä alussa, mutta tosiaan tämä ajankäyttö on semmoinen lähinnä, mikä itseä kiinnostaa, että mullakin on tässä tosiaan 4 poikkaa, 5-16-vuotiaita, ja tota, sitten on yksin pyöritän tätä maatilaa siinä, että tosiaan on sitten vaimo muualla töissä, mutta siinä on sitten aina kalenteri silleen täynnä, mutta tuo nyt oli jo tuossa äsken tuli tuosta, että etänä pystyy tekemään, ja tästä Kärsämältä on se 125 kilsaa, että silloin se nyt ei ole silleen ongelma. Oulu on ihan tuttu kaupunki, noin muuta käydä joskus paikan päälläkin, mutta tuota, niin, tuosta ehkä tuosta ajankäytöstä, että jonkun verran jo kahtoi etukäteen siellä, että teillä on tuota, jo vähän kalenteroituneita päiviä, ja tuota, että onko lähinnä tämä opiskelu, että onko noinko kellon aikaan, niin kuin, ootteko miten ruukannut, että onko aamua iltaa, itselle olisi aina ne illat ehkä aamua viisaampia ja sitten tälleen tätä joustavuutta tässä vähän niin kuin tiedustelee, mutta minä nyt tämmöiseen, olen tämmöinen kova jaarittelemaan, niin annetaanpas nyt muille vähän sivua. Tämä oli erittäin hyvä tärkeä kysymys ja minä voin ensin antaa virallisen vastauksen ja sitten Matias Suvi voi kommentoida, että miten he ovat sen ajankäytön tai opetuksen järjestämisen itse kokeneet ja meillä perinteisesti on mennyt tämä toteutus niin, että opintojaksot käynnistyy perjantaisin kerran kuussa. Ja aamupäivällä on niin sanotut moniammatilliset opintojaksot ja iltapäivällä on tutkinto-ohjelmakohtaiset yhden kerran perjantaina joka kuukausi, vähän riippuen siitä, että mitä opintojaksoja valitsee. Mutta miten Suvi ja Matias, niin oletteko te aina perjantaisin kerran kuussa sitten olleet saavutettavissa silloin, kun opetus on ollut tarjolla? Miten se käytännössä on lopulta mennyt? Siis kyllä itsellä se on ainakin ollut erinomainen, että se on se perjantai, koska se alkuviikko on aina töissä sitä sähköpostien purkua ja kaikkea mahdollista. Nyt tietysti kun etänä tehnyt pitkää hommia, niin tänne on muumioitunut tänne kotiinsa muutenkin, mutta siis se on tavallaan ajatukset on mulla loppuviikosta, vaikka siis homma olisi kuinka tehnyt, mutta tavallaan tietää, että okei, tonne mä säästän sen ajan ja ajatukset nyt opintoihin ja sitten se, että sit viikonloppuna, kun tulee jotain tehtäviä tehtyä, niin sitten se on vielä niin kuin muistissa siinä hyvin ja ei ole sillä tavalla hajallaan. Ja se, että kun niitä ohjausaikoja, vaikka niitä nyt en ottanut käyttääkään, mutta nekin, että sitten Illemalla ja kun jokainen siis moni tekee työn sivussa, niin sitten näitä ryhmätöitä kun on tehty, niin siinä on myös samalla tavalla pystynyt sitten, että joo, katsotaan sitten 5 jälkeen, 6 jälkeen, että siellä on semmoinen hyvä yhteisymmärrys esimerkiksi ryhmätöissä juuri siitä, että kaikki ei vaan aina pääse ja sitten jaetaan niitä hommia sillä tavalla, että no okei, että tee sä sitten toi tuolloin ja näin, että kyllä mun mielestä on niin kuin on ollut selkeät. Ja tähän mä haluan vielä lisätä vähän aiheesta sivuun, mutta esimerkiksi se, että vaikka itsekin siis käyttää tosi paljon kaikennäköisiä sovelluksia ja ohjelmia koko ajan joutuu opettelemaan töissä niin kuin lisää, mutta tietysti jokaisessa järjestelmässä on omansa. Et esimerkiksi tämä Digistartti-juttu on niin kuin aivan älyttömän hyvä, siis oli ihmiset näiden laitteiden ja sovellusten kanssa niin kuin sinut tai ei, mutta se, että te niin kuin tasalaatuisesti varmistatte sen, että okei, teille on nämä hommat, te olette tämän käyneet läpi ja näin, että ei tule sitä varmaankaan kysymystulvaa ja muuta sillä tavalla hurjasti. Ja se on semmoinen tietynlainen niin kuin
minun nuoruudessani ala-asteella oli ompelukoneen ajokortti, niin tämä on niin vähän samanlainen juttu, että tietyt asiat ja sitten Moodlen selkeys ja kaikki tällaiset näin webit ja muut, että nämä kaikki tämmöiset selkeät ohjeet näihin työkaluihin ovat hyvin paljon edesauttaneet myöskin sitä, ettei tarvitse sitä pientä aikaa käyttää niiden niin kuin semmoisia, että se on alkuun tehty ja sitten on pää siihen opintojaksoon. Onko Matiaksella jotain lisättävää tähän? Joo, ei sen enempää, just se, että mulla esimerkiksi olin nyt 5:stä tähän 6:een asti yhdellä kurssilla kuuntelemassa ja pomppasin tänne näin, koska ajattelin, että nyt tietysti kiva päästä kertomaan pikkusen näistä opinnoista. Kyllä tuo on semmoinen vastaus, että en pysty yhtään kaunistelemaan kyllä mitään ajankäyttöä, että se on niin kuin totuuden nimissä, niin se vie aikaa ja on oma haaste. Että en mä niin kuin lähtisi sitä millään tavalla kaunistelemaan, että siis silleen niin kuin kaikki on niin kuin helppoa ja välillä ei ole välttämättä kivaakaan, mutta näin niin kuin ylipäätään niin on onnistunut tosi hyvin, että mulla ainakin hyvin pitkälti iltapainotteisesti kaikki kurssit, mutta sitten ohjausaikoja ja tämmöisiä opinnäytetyöhön ja tähän liittyviä niin tapaamisia, niin niitä on käytännössä, jos et ihan yötä lasketaan, niin kaikkina kelloaikana jotenkin järjestynyt niin kuin tosi hyvin. Että niin kuin mulla ainakin itsellä opinnot painottuu hyvin pitkälti iltapainotteisiin. Alkaa aikaisintaan 5:00 yleensä nuo kurssit ja sitten siitä 7:30-8:00 asti yleensä jotakin siltä väliltä. Ja sitten niin kaikki nämä ryhmätyöt, mitä on tehty, niin lähes kaikki on samanhenkistä porukkaa yleensä työssä käyviä, niin niitä on aikatauluja ja muuta aika mahdoton niin kuin järjestää johonkin muuhun peliin. Tietysti jossain tapauksessa voi onnistua, mutta aika usein niin kuin 6:00 tai aikaisintaan 5:stä eteenpäin, niin en tiedä vastaisiko täydellisesti siihen kysymykseen, mutta ajankäyttö tälleen näin niin kuin aika pitkälti mulla ainakin iltapainotteisesti niin kuin tällä maan palveluliiketoiminnan kehittämisen puolella, niin se on aika pitkälti sinne iltapainotteiseen ollut mulla. Ja ehkä tässä voisi myös lisätä sen, että huolimatta siitä, että kerran kuussa mahdollisesti alkaa se oma tai ne omat valitsemat opintojaksot, niin kaikista niistä kontaktitunneista tehdään tallenne. Eli välttämättä et pääse paikalle joka perjantai, kun pitäisi olla langoilla, mutta siinä ei niin kuin mitään huolta, koska se tallenne tehdään siitä opetuksesta ja sen tallenteen voi sitten katsoa itselle sopivalla aikalla. Ja ilmeisesti se Matiaksellakin on ollut sitten joskus jopa arki-iltaisin, että aina perjantaina on päässyt paikalle. Joo. Ja jos saanko tähän lisätä vielä tämmöisen, kun olen ilmeisesti aika optimisti tietyissä asioissa, ja mä olin ihan näytettyä suunnitelmaankin ajatellut, siis laittanut, että mä olisin valmis niin kuin kesän mennessä, ja sehän oli ihan totaali utopia. Mä olen tässä niin kuin viime 2 viikon aikana todennut, että ihan utopia, ja toisekseen, miksi mun on pakko kiusata itseäni, koska mulla ei kukaan sano, että mun on pakko näin tehdä. Ja kolmannekseen, kun liittyy kasvukauteen ja villeyrtteihin, niin yksi kasvukausi lisää haastattelumateriaaleihin on enemmänkin positiivinen kuin negatiivinen juttu. Että se, että jos ei ole pakko, ei myöskään kannata kiusata itseään. En tarkoita, että pitäisi venyttää älyttömyyksiin, mutta se, että tietyt oppimisessa pitää sitä muhituttaa sitä asiaa siellä kuitenkin, että ei se vaan niin kuin, se tehokkuus ei ole vaan se yksi niin kuin tärkeä asia, vaan että tämmöisen keskustelun olen käynyt tässä itseni kanssa viime viikkoina, niin Outillekin nyt tässä kerron ensi kertaa. Ei, se on ihan hyvä keskustelu välillä itsensä kanssa käydä, että miksi minä olenkaan opiskelemassa, aina minä olen osaamista hakemassa. Niin. Että ehkä on hyvä pysähtyä myös sen asian äärelle. Olisiko Katilla tai Jaanalla jotain kysyttävää tässä kohtaa, vai mennäänkö me jo tuonne internettiin katselemaan näitä tutkintoja enemmän? Kiitän vielä vastauksista. Oli kyllä ihan aiheesta, ja kyllä mä itsellä kanssa silloin ajattelin, että kyllä tässä niinku aina venymään joutuu, mutta että se on vaan sekin semmoista, että tässäkin kuitenkin tämä
40 on jo läpsähtänyt ohite tässä, että tosiaan niin kyllä sen, jos jotakin aikoo vielä tehdä, niin sanotusti niin alkaa olla niin kuin siinä vaiheessa, että tuota, niin venyy eli ei, niin, niin sitten on kuitenkin taas laitettava työrukkaset kättä. Kiitoksia. Kiitos. Oikeastaan Kyösti, se sun kysymys oli siinäkin mielessä äärimmäisen hyvä, koska siis ylemmän ammattikorkeakoulun tutkinnon opiskelevat niin ovat jo jonkun tutkinnon aikoinaan käyneet, sitten siirtyneet työelämään ja sitten siinä mukana tulee kaiken näköisiä muitakin liikkuvia muuttuja siihen omaan elämään ja arkeen. Ja onhan se siis tosissaan yhdenlaista tasapainoilua ja näin me sitten yhdessä joko minun, siis opiskelijat yhdessä joko minun kanssa hakee sitä tasapainoa tai sitten se, he ratkaisevat asiat tykönään, mutta että yhtä kaikki tosi joustavasti mun mielestä, niin kuin tuossa Matias taisi mainita, niin näitä opintoja voi viedä eteenpäin. Mutta me voitaisiin käydä katsomassa, että miltä tämä koko kokonaisuus näyttää tuolla netissä. Ja jos sen yhteydessä tulee kysyttävää, niin ihmeessä kysykää. Ja mulla nyt aukeaa vähän hassu ikkuna tänne, älkää tästä välittäkö. Me ollaan nyt Oulun ammattikorkeakoulun pääsivulla. Ja tässä meille kauniisti hymyilee Virkkulan Viivi, joka on meiltä valmistunut agrologia, nyt markkinoi yhtenä kasvona näitä meidän yhteishaun tutkintoja, ja jos kun näistä nyt haluaa olla enemmän kiinnostunut, eikä välttämättä tämän keskustelun jälkeen ihan kaikkia yksityiskohtia muista, niin tästäpä niitä tietoja löytyy lisää, eli mennään tuonne lue lisää painikkeelle, klikataan sitä, ja sitten yritetään löytää se kohta, mikä itseä kiinnostaa. No ensimmäiseksi meitä muistutetaan siitä, että kuinka pitkään tämä yhteishaku on päällä, eli tuonne maaliskuun loppuun asti, melkein viimeiseen päivään asti, niin voidaan sitä hakemusta jättää. Sitten vähitellen lähestytään tätä luonnonvara-alaa, ja tähän on nyt kaikkiin näihin alakohtaisiin infolaatikoihin avattu kaikki ne tutkinnot, jotka yhteishaussa ovat auki. Ja meillä tosiaan on kaksi tutkinto-ohjelmaa tänne ylempiin, eli maaseudun kehittäminen ja palveluliiketoiminnan kehittäminen. Maaseudun kehittämiseen haetaan 10 uutta opiskelijaa ja palveluliiketoiminnan kehittämiseen 5 uutta opiskelijaa. Jos tähän hetkeksi pysähdytään, niin huomaamme, että näissä ei sinänsä lähtökohtaisesti ole eroja. Molemmat ovat 60 opintopisteen laajuisia, kestävät noin 1-2 vuotta riippuen nimenomaan niistä omista mahdollisuuksista edistää niitä opintoja. Samaan aikaan haetaan ja koulutus alkaa sitten elokuun lopulla. Meillä on nyt aika perinteisesti koko talon ylemmät aloittaneet opinnot 2-päiväisillä aloituspäivillä ja siellä on nimenomaan koko talon kaikki alkavat uudet ylemmät opiskelijat ja ne 2-päiväiset aloituspäivät ovat sekä viime aikoina johtuen tästä koronasta niin puhtaasti etänä, mutta aikaa ennen koronaa niin ne oli sekä että. Eli tämä nyt tiedoksi myös tallenteelle, eli johtuen koronasta niin ylempien opetus on siirtynyt kokonaan etänä toteutettavaksi ja nyt varmaankin aika mielenkiinnolla seurataan tätä pandemiatilannetta. Ja tehdään jossain vaiheessa päätöksiä siitä, että ollaanko me elokuussa 2022 sekä etänä että paikan päällä. Vielä emme osaa tuohon vastata. Ja se, mikä ehkä tässä kannattaa huomata, niin täällä myös annetaan mahdollisuuksia tutustua avoimen ammattikorkeakoulun opintoihin. Ja sitten se, mikä täällä on kaikista tärkeimpänä, on tietyt yhteystiedot, eli hakijapalveluiden sähköpostiosoite ja puhelinnumero tuonne hakijapalveluihin ja ennen kaikkea sinne kyllä kannatte olla yhteydessä, jos tulee jotakin erityistä kysyttävää tuohon hakemiseen liittyen. Minä tutkintovastaavana pystyn noista opintojaksoista ja opinnäytetyöstä ja sen tekemisestä kovastikin kertomaan, mutta silloin kun puhutaan puhtaasti tästä teknisestä hakemisesta ja noista kriteereistä siellä, niin kannattaa ottaa hakijapalveluihin yhteyttä. Ja sitten voitaisiin ehkä katsoa ensin Suvin kanssa vähän tätä maaseudun kehittämisen opsia. Ja sitten Matias, jos vielä ehdit olla langolla, niin tsekataan, mitä tuolta palveluliiketoiminnan kehittämisen puolelta löytyy. Nimittäin molemmissahan on tämmöinen
yhdenlainen hankaluus, että siellä on tarjolla enemmän kuin mitä pystyy opiskelemaan. Klikataan tässä sujuvasti suoraan tuonne opinto-oppaaseen. Molemmat tutkinto-ohjelmat on rakennettu niin, että niistä löytyy syventävät ammattiopinnot, 25 opintopistettä. Sitten siellä vähän kun scrollataan alaspäin, on vapaasti valittavat 5 opintopistettä ja toi opinnäytetyö on sitten 30 opintopistettä. Ja tässä opinto-oppaassa on siis tarjolla enemmän kuin mitä pystyy opiskelija valitsemaan. Ja niinpä syksyllä, jos käy niin iloisesti, että pääsee meille tutkinto-opiskelijaksi, niin käydään ensimmäisessä HOPS-keskustelussa minun kanssa kädenvääntöä siitä, että mitkä näistä opintojaksoista valitaan. Ja nyt Suville kysymys. Oliko sulle vaikeaa tehdä ratkaisuja siitä, että mitä sinä täältä OPSista otat omaan henkilökohtaiseen opintosuunnitelmaasi? No siinä mielessä ainakin oli, että olisin ottanut enemmänkin kuin saa. Ja sä sanoit sitten, että ei, kuule, nyt ei onnistu, että tässä on tietyt rajat. Että tietynlainen karkkikauppafiilis tuli ja sitten se, että vaikka oli asioita, joita oli noita hyväksi lukujuttuja, mutta sitten myös löytyi sellaista, että hei, nythän mulla on mahdollisuus ottaa jotakin myös sellaista, mitä en muuten olisi voinut ottaa tai en muuten olisi tutustunut. Että on ne tietyt asiat, jotka on selkeät, vaikka se hankintaosaaminen, että joo, että tämä on mulle oikeasti tosi hyödyllinen ja näin, että työssäkin tarvin sitä ja tällä tavalla. Mutta sitten saattoi olla joku, että hei, että nyt on mahdollisuudet tähän, että saa laajentaa, että kuulostaapa mielenkiintoiselta, että se, sillä tavalla runsauden pulatunnelma kyllä tuli, mutta että hyvin semmoisia konkreettisia, no totta kai se nyt on, niin kuin itsekin on meillä tuolla Laureassa restonomitutkintoa ollut mukana työpajoissa suunnittelemassa ja sitä, mitä sinne tulee ja niin edelleen, että totta kai ne on tarkkaan mietitty ja mitä te tarjoatte, mutta se, että ihan erinomainen tarjonta. Ja ehkä tässä kohtaa voisi todeta senkin, että itse asiassa suurin osa näistä meidän OPSissa olevista opintojaksoista on niin sanottuja monialaisia opintojaksoja. Eli niitä tehdään yhteistyössä muiden meidän talon YAMP-opiskelijoiden kanssa. Tässä maaseudun kehittämisen OPSissa niin ainoa puhtaasti maaseudun kehittämistä opiskelevia koskeva opintojakso on tämä luonnonvara-alan innovaatio- ja kehittämistoiminta. Eli siellä istuvat maaseudun kehittäjät keskenään. Kaikissa näissä muissa tehdään yhteistyötä muun alan YAMK-opiskelijoiden kanssa. Ja Suvi, haluatko kommentoida, minkälaista taiteilua se on ollut? No, sehän on hyvinkin niin kuin hedelmällistä keskustelua ja se niin kuin rikastaa sitä. No, ryhmätehtävää kun tehdään, niin vaikka on ollut tämän tyyppisiä tehtäviä, että keksikää case-esimerkki työpaikaltanne, organisaatiostanne joku ongelma. Mä en nyt jaksa haastesanaa käyttää, mutta se on ihan ongelma ja niin edelleen. Että sitten siinä pääsee ton tyyppisessä, niin saa niitä hyviä esimerkkejä jonkun toisen alalta ja pääsee suoraan siihen ytimeen, että mikä sillä alalla nykypäivänä voi olla niin kuin semmoinen, mikä pitää ottaa työn alle. Ja en ainakaan yhtäkkiä osaa sanoa, että olisin törmännyt mihinkään sellaiseen tilanteeseen, että se monialaisuus olisi ollut ongelma. Päinvastoin. Kyllä, kiitos Suvi. Olisiko nyt tässä kohtaa jotain kysyttävää joko multa tai sitten Suvilta, ennen kuin mennään tuonne Matiaksen osastolle? Siellä on sillä lailla vähän samanlainen ongelma, että enemmän olisi opintojaksoja tarjolla kuin mitä voi valita. Eikö totta, Matias? Joo, aivan totta kyllä. No, oliko sulla minkälainen tiukka keskustelu itsesi kanssa, kun teit valintoja näistä oi, nyt tämä meni vähän väärään paikkaan. Mennäänpä tuosta tuonne ylemmäs. Aina.
ei, mulla ei ollut mitään ongelmaa, mutta sä laitat kyllä aika tiukat rajat, että kaikkia ei saa valita. Että niin, tota, joo, tosiaan mä olisin käytännössä, kai, jos nyt olisi saanut ihan kaikki valita, niin olisin varmasti kaikki käynyt. Että, niin, tota, että täytyy sitten pohtia, että käykö avoimen puolella vielä, jos intoa, intoa sitten jää. Mutta niin, tota, että siinä mielessä niin, tota, saa kyllä kuoria kermat niin kuin kakuun päältä, että valita ne kurssit, mitä sitten niin kuin oikeasti haluaa. Että silleen niin kuin Olli tosiaan sanoi, että kun ne tietysti ne pakolliset, mitkä tämä tutkintosuunnitelma sitten niin kuin antaa raamit, että mitkä on pakko käydä, mutta niin, että muuten saa kyllä valita ne, tosiaan ne kurssit, mitkä oikeasti itse kiinnostaa. Että. Joo, tässä on semmoinen ikävä tosiasia, että kun tutkinto on 60 opintopisteen laajuinen, niin se sitten on 60 opintopisteen laajuinen, että opiskelija ei voi tehdä 70 opintopistettä ja saada siitä 60 opintopisteen laajusta kokonaisuutta. Että siinä mielessä, kun niitä HOPS-keskusteluita käydään, niin siinähän sitten tarkkaan harkitaan, että minkälaista osaamista on ollut hakemassa ja, tuota, ja tehdä niitä valintoja sen mukaisesti. Mutta ehkä huomaatte, että tämä palveluliiketoiminnan kehittämisen opetussuunnitelma poikkeaa tuosta maaseudun kehittämisen opetussuunnitelmasta hieman. Täällä palvelusana muun muassa toistuu. Fasilitointiosaamista on täällä tarjolla ja sitten tuota, näissä vapaasti valittavissa useimmiten kaikille ylemmille tarjotaan samoja, jos, siis suurin piirtein samoja opintojaksoja. Olisiko nyt jotain kysyttävää? Ei chattiboksiin ole tullut mitään. No entä tuo opinnäytetyö, joka on 30 opintopisteen laajuinen? Haluatteko kertoa siitä jotakin? Ei välttämättä tarvitse kertoa omaa aihetta, Matias tai Suvi, mutta haluaisitteko sanoa, että onko se ollut kova pähkinä purtavaksi ja tuota, miten se on teillä lähtenyt käyntiin? Haluaako Suvi jälleen aloittaa? Jeps, no, itsellä oli sillä tavalla aika, se oli yllättävä ensinnäkin, että se oli ennakkotehtävänä, musta se oli itse asiassa oikeasti mainio homma, että semmoinen alkusokki heti, että no niin, nyt näytät ja kerrot oikeasti, mitä olet tulossa tänne meille tekemään ja mistä oikeasti olet kiinnostunut tai tämän tyyppinen, että siinä tavallaan siinä piti jo pyöritellä asioita valmiiksi ja sitten se oli tietyllä tavalla, se liittyy siis hyvinkin mun hanketyöhön ja aiheisiin, mitä olen pyöritellyt jo, että itsellä se oli sillä tavalla aika selvillä jo se aihe, ja se sitten hyväksyttiinkin, niin se oli ihan mainio juttu, että tosiaan mun tämänhetkinen on tämä ajankäyttö juurikin, että mun pitää nyt suunnitelma pistää vähän uusiksi, mutta se on ihan ehdottoman hyvä, että se on tämä prosessi alkanut heti alussa ja vauhdilla, ja on päivämääriä, että esittelet tässä vaiheessa suunnitelmasi ja näin, että on pakko pitää itsensä siinä ainakin tietyssä vauhdissa, että ei kasaannut asiat. Niin mikä se kysymys sulla itse asiassa olikaan? Se vastasit siihen erittäin hyvin, kiitos. Mä en muista kysymystä, niin vastasit kysymykseen. No, hyvä niin. Entä Matias, oliko tämä opinnäytetyö, niin minkälaisia kokemuksia sulla tässä vaiheessa lukuvuotta on, kun olette aloittanut opinnot viime syksyllä? Joo, ihan niin se oli niin kuin ihan samalla lailla kuin Suvi sanoi, että se oli tosi fiksu, minun mielestä fiksu veto, niin kuin, että se oli niin kuin tämmöinen opinnäytetyön suunnitelma tai tämmöinen ajatus siitä opinnäytetyöstä oli vähän niin kuin ennakkotehtävänä, niin mä pidin sitä niin kuin tosi fiksuna, ja tässä vaiheessa niin mä itse niin kuin opinnäytetyötä sitten niin kuin siinä suunnittelin, niin mä pohdin, että mitenköhän on, että nyt kun on etänä tälleen ja kuitenkin mullakin aika spesifi opinnäytetyö, että löytyykö siihen mitenkään niin kuin tukea ja opastusta, ja että vai onko mä niin kuin ihan itsestään painisen kanssa, niin ne pelot osoittautuu aika äkkiä niin kuin ihan turhiksi, koska niin kuin mä oon saanut tosi hyvää opastusta ja tukea niin kuin mun opinnäytetyöhön ihan niin kuin aamunkin puolelta, että mulla tässä vaiheessa opinnäytetyötä, vaikka se vielä aika alkutaipeilla onkin, niin ei ole silleen niin kuin suurta huolta siihen, että se jäisi niin kuin jostain muusta kuin omasta tekemisestä sittenkin. Että niin kuin on ollut tosi tyytyväinen kyllä. Joo, se opinnäytetyö on
laaja, kun se kattaa puolet tästä tutkinnosta. Ja meillä on luonnonvara-alalla tavoitteena se, että kun opiskelija pääsee tänne meidän taloon opiskelemaan tätä tutkintoa, niin tuossa syksyllä aika napakasti pohditaan sitä opinnäytetyöaihetta. Ja itse asiassa arvioidaan sitä, että kun on tämän essensä tänne yhteishaun yhteydessä jättänyt, niin onko se aihe vielä ajankohtainen ja halutaanko me jatkaa sen aiheen parissa. Ja tähän ehkä voisi sillä lailla sitä selittää, että miksi siinä kanssa ei välttämättä jatketa, niin työpaikka voi olla vaihtunut sinä aikana, kun on jättänyt meille paperinsa sisään. Ja näin ollen, kun työpaikka vaihtuu, niin hyvin todennäköistä on myös se, että ne mielenkiinnon kohteet siinä omassa työarjessa vaihtuvat. Se on yksi semmoinen aika tyypillinen syy siihen, minkä takia se teksti, jolla hakee meille sisään, niin ei välttämättä ole se lopullinen aihe siinä omassa opinnäytetyössä. Ja valintaperusteissahan aika tarkkaan sitten kerrotaan, että miten tänne, mennään tätä kautta, samahan se teille molemmille on, niin kannattaa kiinnittää huomiota tuohon pohjakoulutusvaatimukseen, eli mitä tuossa alussa jo todettiin, niin hyvin monialaisesti meille voi hakea. Ammattikorkeakoulututkinto on se tyypillinen taustatutkinto, mutta edelleenkin siellä saattaa joitakin vielä olla, joilla on tämmöinen opistoasteen vanha tutkinto. Ja multa aika tyypillisesti kysytään sitä, että mitä toi tarkoittaa, toi työkokemusvaatimus, ja tässä on minusta aika yksiselitteisesti se meille kerrotaan. Eli pitää olla hankittuna vähintään 2 vuoden työkokemus asianomaiselta alalta, joka voi tarkoittaa 2 eri asiaa. Se voi tarkoittaa siis sitä alaa, jolle on hakemassa, tai alaa, jolta se oma pohjakoulutus on. Ja jos epäilee, että onkohan ne mun 2 vuoden työkokemuskuukaudet täyttyneet, niin kannattaa tuonne hakijapalveluihin olla yhteydessä. He erittäin mielellään tsekkaa ne teidän työkuukaudet ja teidän kanssa ne arvioi, että täyttyykö tuo 24 kuukautta. Ja tässä on vielä semmoinen tietynlainen joustovara olemassa, että tiettyjä, aika pitkälle katsotaan näitä työkokemuksia, tulee olla hankittuna 31.7.2022 mennessä. Ja se, mikä nyt, mistä me äsken jo puhuttiin, niin on toi, mitä Suvi ja Matias pitivät oivallisena, on siis tämä ennakkotehtävä. Ja tämä ennakkotehtävä tietyssä mielessä laittaa hakijat jonkinnäköiseen järjestykseen. Se ennakkotehtävä arvioidaan ja siinä tosiaan pisteytetään se esseen sisältö. Ja josko kiinnostaa, että millä pisteillä on päässyt sisään, niin se vaihtelee vuosittain riippuen siitä porukasta, joka meille sitä esseetä kirjoittaa. Mutta suosittelisin, josko tämä luonnonvara-alan jompikumpi ylemmistä tutkinnoista kiinnostaa, niin aika tarkkaan tutustumaan tähän tehtävään ja ennen kaikkea ohjeistuksiin, mutta myös näihin täältä löytyviin arviointikriteereihin. Maksimipistemäärä 100 pistettä, ja tässä sitten aika tarkkaan kerrotaan, että mihin asioihin siinä esseessä kiinnitetään huomiota. Ja meillä luonnonvara-alalla sitten minä en yksin näitä esseitä arvio, vaan se tehdään yhteistoiminnallisesti. Olisiko tähän liittyen nyt, oletteko tähän ehtineet tutustua ja kiinnostaako tästä kysyä jotain sellaista, johon minä pystyn kielikeskellä sulta vastaamaan? Josko ei, sitten minä... Jaana täällä, hei! Joo, hei! Tämä opinnäytetyö on justiinsa mulla niinku mitä mietityttää, että... Minkä tyyppinen se niin kuin voisi olla. Et itsellä ei ole kyllä ihan niin kuin tarkkaa vielä mielessä, että mikä se voisi olla. Niin semmoinen kiinnostaisi vähän tietää, että minkä tyyppisiä niitä on tehty. Ja no, sitten, niin. Että jos ei ole vaikka työpaikkaa, niin siellä oli joku mahdollinen hanke, että mitä ne tarkoittaa. Joo, se niitä opinnäytetöitä tehdään hyvin monenlaisia ja hyvin... erityyppisiä. Voi olla, että on yksityisyrittäjänä ja haluaa omaa yritystoimintaansa kehittää ja kiinnittää sen aiheensa siihen.
Tyypillistä on myös se, että tuo selkärepussa on mukanaan opinnäytetyön aiheen omalta työpaikaltaan. Se on ehkä se kaikista yleisin, että esimiehen kanssa, esihenkilön kanssa on keskusteltu tai paljastettu, että hakee ylempään ja tarvittaisiin ajankohtainen ja tärkeä aihe. Ja siitä usein käynnistyy keskustelu omalla työpaikalla ja näin ollen sitten se tarve kristallisoituu ja usein sitten vielä konkretisoituu opinnäytetyöksi. Noissa esseissähän kiinnitetään huomiota siihen, että löytyykö työnantajalta tukea sen oman opinnäytetyön aiheen tekemiseen. Niissä tapauksissa, jos esimerkiksi on elämäntilanteessa sellaisessa vaiheessa, että on hakemassa uuteen työpaikkaan ja pohtii, että voiko meille tarjota esseitä, kun ei välttämättä vielä tiedä sitä toimeksiantajaa, niin itse rohkaisisin kirjoittamaan sen esseen enemmänkin siltä pohjalta, että pystyt perustelemaan sen aiheen ajankohtaisuuden ja tärkeyden. Ja se, kuka se sitten lopulta mahdollisesti on toimeksiantajana, niin sitä voidaan sitten miettiä siinä vaiheessa, kun mahdollisesti pääsee meille tutkinto-opiskelijaksi. Niistä hankkeista, mitä mainitaan tuolla, niin niillä viitataan luonnonvara-alan hanketoimintaan, ja katsotaanpa, pääsisinkö minä näppärästi. Ensin haen sen sivuston täältä teille, klikkaan. Tehdäänpä niin, että minä klikkaan tuohon etusivulle. Noin, eli me ollaan taas täällä OAMKin etusivulla. Ja josko kiinnostaa meidän talossa tehtävät hankkeet, niin mennään tuonne TKI- ja hanketoimintaan. Ja rauhallisesti edeten, niin päästään sinne kohtaan, mikä voisi olla se paras tapa tätä asiaa tarkastella, eli tutustu OAMKin hankkeisiin, koska täällä nämä hankkeet on sitten luokiteltu alakohtaisesti. Ja täältä löytyykin sitten, kun mennään aakkosjärjestyksessä alaspäin, niin luonnonvara- ja ympäristöala. Ja nämä on Oulun ammattikorkeakoulun luonnonvara-alan osaston hankkeita, TKI-hankkeita, joissa usein kaivataan hyviä opinnäytetyön tekijöitä. Vastasinko Jaana sun kysymykseen? Joo, kyllä, kiitos. Tämä selvensi paljon. Hyvä, kiva. Olisiko jotain muuta kysyttävää? Ilta hämärtyy ainakin täällä Kellon kylässä, kuumollottaa komeasti tuolla taivaalla ja ilmoittelee itsestään. Eikö Katilla ole mitään kysyttävää? No ei ainakaan tällä hetkellä. No niin, hyvä. On hyvä. Kovasti tullut infoa nyt tässä ja kovasti on jo mietitty näitä asioita avattu. No niin. Hyvä juttu. Minä en liikoja pidättele teitä, vaan josko ei enää nyt ole kellään mitään kysyttävää tai kommentoitavaa, niin minä kiittäisin teitä osallistumisesta. Suville ja Matille tietysti. Matiakselle erityiskiitos, anteeksi. Alkaa päivän näkyä tässä ulosannissa. Tästä tosiaan tehdään tallenne ja se lisätään OAMK Extra YouTube-kanavalle, josta sen sitten voi käydä myöhemmin katsomassa. Nyt olisi mahdollisuus vielä yhteen kysymykseen tai kommenttiin ennen kuin toivotamme toisillemme hyvää iltaa. Ja semmoisen kommentin voisin tähän sanoa, että musta on ollut ihan älyttömän ihana huomata, että OAMKissa on semmoista turhaa pönötystä ei ole tullut vastaan missään kohtaa, että täällä pääkaupunkiseudulla niin on semmoinen ihmeellinen harso välillä asioissa, semmoinen pönötys ja pitää tehdä itsensä tärkeämmäksi ja tärkeämmäksi koko ajan, että en puhu nyt työpaikasta Laureasta tässä, vaan ylipäätään näistä tämmöisistä kuvioista, niin kun on ammattikorkeakoulujuttuja niin kun näissä
töissäänkin, niin minusta teillä on hyvä tunnelma, rento ja hyvä tunnelma. Kiitos siitä ja kiitos kutsusta jutustamaan tähän. Kiitos Suvi palautteesta. Tuo oli kiva kuulla. Hyvä. Ja jos ei muuta tule, niin kiitoksia osallistumisesta vielä kertaalleen. Ehkä tapaamme osan teistä ja toivottavasti kaikki te uudet hakijat niin ensi elokuussa. Jos tämän jälkeen tulee myöhemmin tallennetta katsovalle jotain kysyttävää, niin ehdottomasti kannattaa olla joko minun yhteydessä tai sinne hakijapalveluihin. Pyrin vastaamaan mahdollisimman pian. Mutta nyt kiitoksia kuulemisiin ja hyvää illanjatkoa itse kullekin. Hei hei!